Amen. Kiitos, kiitos ja kiitos näistä kauniista lauluista, jotka tällä oikein niin kuin valmisti sydäntä tällaiseen Jumalan palvelukseen, jos me voidaan ylistää yhdessä Jeesusta ja tietenkin lukea avatar Jumalan sana yhdessä. Mutta vähän lisää terveisiä sieltä Ranskasta, että tosiaankin suuri kiitos teillekin kuuluu. Me ollaan nyt jo 15 vuotta saatu siellä olla. Aika siellä Keski-Ranskassa enemmän tai vähemmän lähellä Lyonin kaupunkia. Eli Lyonissa nyt viimeiset 3 vuotta sitten, tai oikeastaan enemmänkin, mutta sitten ihan Lyonin kaupungin siinä korttelissa tai niin kuin tämmöisessä esikaupunkialueella. Ja niitä kirjeitä, me ollaankin kirjoiteltu, että saaneet niitä uutisia, että niin kuin vaimoni tuossa totesi, että on ollut aika sellainen haastava vuosi, että kokeet on semmoista kaksinasettelua ja semmoisia jännitteitä siellä yhteiskunnassa ja ei oikein tiedä, että mitä aina tapahtuu. Ja sitten huomaa, että ihmisetkin on hirveän kireinä ja hyvin helposti tulee semmoisia kaikennäköisiä asioita. Sitten semmoinen kireys aiheuttaa, että mekin lentokentän läheisyydessä, kun tultiin, saatiin Coca-Cola-tölkki autoikkuna. Että tällaisia kaikki siellä tulee aika helposti. Ja sitten olympialaiset olivat nyt juuri tänään loppuvat, ja sitä varten oli aika paljon valmisteluja, oli sitten hiukan väsynytkin, tultiin tänne. Mutta oli oikein siunattu hetki, ja oli kiva kuunnella näitä jippilauluja, koska meillä oli siis 20 hengen jippiryhmä sieltä koko yhden viikon olympialaisten alkuun, ja he olivat meidän mukanamme siellä hyvin eri puolilla kaupunkia ja ottamaan vastaan näitä olympialaisvieraita. Ja sitten meillä oli tämmöinen bussi, 16 hengen bussi käytössä, mutta kaikki ei mahtunut bussiin. Osa aina meni sitten metrolla, ja aina kun he siirtyivät metrolla, niin he lauloivat siellä metrossa. Ja siellä metroissakin se muutti siellä tunnelmaa. Ja välillä ihmiset sanoivat aamenta, kun siellä oli uskoviakin siellä metrovaunuissa. Ja välillä siellä puhuttiinkin sitten jotain, ja siihenkin sanottiin aamenta. Ja meillä tuli hyviä kohtaamisia siellä metrossakin. Ja se oli kaiken kaikkiaan oikein semmoinen hyvä vierailu, että nyt on rohkaisuksi teidänkin jippiin kuorolle, että teette hyvää työtä, että varmaan Jumala teidätkin lähettää, tervetuloa sinne Lyoninkin, että siellä on vielä tilaa. Mä sanoin meidän ryhmälle, että aika paljon alueita jäi käymättä, mihin ei ollenkaan päästy, että olisi vähän pidempi matka pitänyt olla, pidempi vierailu, että tilaa vielä olisi ollut, että ja tällaisia asioita. Sitten siellä olympialaisten alkuun tuli vähän sellaista polemiikkaa, että ehkä tänne Suomeen saakka kantautunut, että kuin piti tehdä semmoinen olympialaisiin liittyen tämmöinen Jeesuksen viimeistä ehtoollista häpäisevä tämmöinen näytelmä. Ja tietenkin sitten puolustauduttiin, että tämä ei ollut mikään näytelmä, mutta tämä ei liittynyt siihen sama näytelmä, mutta tietenkin joskus muinoin, kun tällainen näytelmä oli tehty, niin tietenkin sitä oli ivattu viimeistä ehtoollista. Se nyt piti ottaa siihen alkuun. Ja varmasti ehkä se näytelmän valinta oli ehkä joltakin henkipatolta kysytty neuvoa, että saataisiin suojeltua olympialaiset. No se on kuitenkin kiitosaihe, että ei siellä ole käynyt mitään attentaatteja, tällaisia pommi-iskuja sinne olympialaisiin. En ainakaan tähän päivään mennessä, että kuitenkin se on hyvä asia siinä, että todellinen uhkahan siellä on koko ajan olemassa ja että tällaisia asioita tapahtuu. Mutta tähän avajaispolemiikkiin niin kerättiin sitten semmoinen pyyntö, miksi tämä nyt sanotaan, semmoinen vetomus, joka piti allekirjoittaa, jonka sai allekirjoittaa, ja siihen sai ainakin 60 000 allekirjoitusta ennen kuin se lähetettiin sitten parlamentaarikoille ja presidentille. Ja monet muslimitkin allekirjoitti sen vetomuksen, että siinä me saimme vähän muslimiyhteisöltä tukea me kristityt siihen tähän vetomukseen. Ja todellakin on sellainen tunnelma, että ei oikein tiedä, mitä odottaa, mitä jotain kokeita, jotain tapahtumassa, varmasti koko maailman laajuisesti, jotain suurempaa. Ainakin yksi suuri tapahtuma tiedetään, että tulee tapahtumaan, että Jeesus tulee takaisin. Niin kuin hän on mennyt ylös, niin hän tulee takaisin. Ja mitä sitten pienempiä asioita sitä edeltää, niin siitä me emme ole ihan varmoja, mutta me rukoilemme, me tiedämme, että Jumala meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun saakka, ja Jeesus sanojensa mukaan. Ja mä haluaisin tähän aamun ottaa tällaisen Jumalan sanan täältä psalmista 11, tai johdatan tällä psalmilla 11 tähän Jumalan sanaan, joka mä haluan jakaa teidän kanssanne tänä aamuna psalmin 11 jakeesta 1 jakeeseen 4.
Salmi 11, jakeesta 1. Tässä sanotaan, että veisuu johtajalle Daavidin virsi. Herra, minä turvaan, kuinka te sanotte minulle, paetkaa vuorellenne niin kuin linnut. Sillä katso, jumalattomat jännittävät jousensa, ovat panneet nuolensa jänteelle oikeamielisiä pimeässä ampuaksensa. Kun peruspylväät murretaan maahan, mitä voi vanhurskas tehdä? Herra pyhässä temppelissänsä, Herra, jonka istuin on taivaassa, hänen silmänsä näkevät, hänen katseensa tutkii ihmislapset. Amen. Daavidin virsi, David toteaa tällaisen, ilmeisesti David saa huonon uutisen. Daaville hän sai monta kertaa huonoja uutisia, kuningas David. Ja tämmöisen huonon uutiseen hän kirjoitti tämän psalmin, ja hänelle siinä ehdotettiin tämän huonon sanoman tuo, ja ehdotti, että nyt on paras paeta, nyt on paras ottaa etäisyyttä ja lähteä. Mutta Daavidin sydän oli järkähtämätön, luottavainen ja voi sanoa, että valmis tällaisessa tilanteessa. Hän ei tarvinnut niin kuin mihinkään lähteä karkuun, vaan hän oli luottavaisella mielellä, hän turvaili Jumalassa. Ja psalmi 11 on vähän niin kuin vastalääke uutisille, jota nykypäivänä sanomalehdet ja uutiskanavat tuovat. Meidän eteemme tuodaan tämmöisiä synkkiä uutisia ja tämmöinen toivottomia ennusteita tulevaisuudelle. Ja kun uutisissa on täynnä sotaa ja väkivaltaa ja rikollisuutta ja tämmöistä poliittista valtapeliä ja sekannusta, niin psalmi on vastaus tällaisille, on tämmöinen vastalääke, tämä Daavidin psalmi, ja tämä on myös vastaus tämmöisille yöllisille huonoille vieraille. Ehkä tuo yöllä tuo Daavidin vieras tuli ehkä öisen aikaan, ja ehkä myös painajaisille ja kauhukuville, joita voidaan meidänkin eteemme tuoda öisen aikaan. Ja eräänä toisena hetkenä, tämän huonona hetkenä, myös sama kuningas David sai huonon uutisen, koska kuningas entinen tai tämä hallitseva kuningas Saul vuodatti vihansa nuoren Daavidin ylle, joka oli saanut niin kuin voitelun elämäänsä Jumalan hengeltä. Ja hän ajoi häntä takaa ja halusi tappaa nuoren Daavidin, ja hän etsi häntä tappaaksensa. Ja siinä tilanteessa tuli tämän huono uutinen Daavidille, ja sitten vähän niin kuin rinnakkainen teksti, jonka David siinä sai Pyhältä Hengeltä innoituksen, millä tavalla hän vastasi tämmöisen huonon sanoman tuojaan. Saul oli hänen kannoillaan ja halusi tappaa hänet. David kirjoitti psalmissa 57 tämmöisiin luottavaiset sanat. Ja Davidilla oli niin kuin tämmöinen valmistettu sydän. Jumala oli valmistanut häntä sydäntänsä, ja hän oli itse antanut Jumala valmistaa hänen sydäntään. Ja hänellä oli tämmöinen vahva sydän ja tämmöinen vahva mieli tällaisten erilaisten tilanteiden keskuudessa, ja hänen mielensä ja hänen sydämensä oli valmistettu sillä tavalla, että hän nosti itsensä näisten tilanteiden yläpuolelle, koska hänen luottamuksensa oli Jumalassa. Hän oli tottunut nousemaan Jumalan lähelle ja Jumalan näiden tilanteiden yläpuolelle, ja mä uskon, että me tarvitaan samanlaista kykyä näinä aikoina, että me voidaan nousta näiden tilanteiden yläpuolelle, takertua Jeesukseen ja takertua Jumala hänen lupauksiin, ja Jumalan hengen voimalla mennä eteenpäin ja nähdä asiat toisesta näkökulmasta. Ja Davidilla oli tällainen kyky nähdä nämä asiat Jumalan näkökulmasta. Hän oli Jumalan muokainen sydän. Ja mä uskon, että myös sinä ja minä, me voimme toimia tällä tavalla. Ja sen takia tänä aamuna mä haluaisin jakaa joitakin ajatuksia Jumalan sanasta, että miten minä valmistan sydäntäni, että mä voisin olla niin kuin David tässä lopun ajassa. Ja mitäs tässä psalmissa 57 sitten sanotaan? Jakeessa 1 David kirjoittaa, veisun johtajalle veisataan kuin älä turmele, Daavidin laulu, kun hän pakeni Saulia luolaan. Jumala, ole minulle armollinen, sillä sinun minun sieluni turvaa. Minä turvaan sinun siipiesi suojaan, kunnes onnettomuudet ovat ohitse. Minä huudan Jumalaa korkeinta avukseni, Jumalaa, joka vie minun asiani päätökseen. Ja jakeessa 6, korota itsesi yli taivasten Jumala ja kunniasi yli kaiken maan. Verkon he virittivät minun askelteni tielle, painoivat minun sieluni maahan, kaivoivat eteeni kuopan, mutta itse he siihen suistuivat. Sela,
Jumala, minun sydämeni on valmis. Minun sydämeni on valmis, minä tahdon veisata ja soittaa. Huonoiden uutisten keskuudessa David vaan halusi veisata soittaa, hänen sydämensä oli valmis. Hän vaan halusi ylistää ja kiittää Jumalaa. Hän näki Jumalaa, joka oli suurempi kuin kaikki nuo pahuuden vuoret ja kukkulat, jotka oli hänen edessä, jotka tulivat hänelle, hänen elämänsä uhkaamaan. Ja tämä myöskin saarnaajan kirjassa 10.4 sanotaan, että jos hallitsijassa nousee viha sinua kohtaan. Joskus on ollut hallitsijoita, jotka ovat halunneet vihaamaan uskovia, halunneet vihaamaan kristittyjä. Monessa maassa on tällaisia hallitsijoita. Tässä sanotaan, että jos hallitsijassa nousee viha sinua kohtaan, niin älä jätä paikkasi, sillä sävyisyys pidättää suurista synneistä. Myöskin David koki tämän, hallitsijassa nousi viha häntä kohtaan. Ja hän oli siellä luolassa. Ja tässä sanoi, että älä jätä paikkasi. Ja tässä niin kuin psalmi 57 sanoi, että älä turmele. Sillä sävyisyys pidättää suurista synneistä. Hän olisi voinut ottaa miekan ja leikata kuningas Saulilta pään poikki siinä paikassa. Mutta David Jumalan pyhän hengen innoittamana oli, että älä jätä paikkaasi, pysy paikallasi. Ei se ole sun tehtäväsi ottaa, tai niin kuin tehdä sitä tietä sinne valtaistuimelle, minkä Jumala oli hänen luvannut, vaan odota, sillä sävyisyys pidättää suurista synneistä. Hän piti pysyä paikallansa siinä tilanteessa luolassa, kun kuningas, joka häntä vainosi, oli hänen käsissänsä. Ja hän sai vähän niin kuin Jumalan pyhän hengen neuvon, että älä mene omilla keinoin sinne valtaistuimelle, että odota Jumalan aikaa ja pidätä miekkasi. Ja sävyisyys pidättää suurista synneistä. Ja myöskin apostoli Paavali kehottaa samanlaiset sanat Timoteukselle, 1 Timoteus 2. luku ja 1. jae. Tässä sanotaan, että miten meidän tulisi toimia, kun hallitsijoissa ja vallanpitäjissä nousee viha meitä kohtaan ja vääriä asenteita. Tässä sanotaan näin, että minä kehoitan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuningasten ja kaiken esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa, sillä se on hyvää ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallemme. Amen. Se on totta, kun näkyy tiettyjä asenteita yhteiskunnassa ja vallanpitäjissä, niin helposti lähtee, nousee barrikadeille ja alkaa vastustelemaan, mutta ennen kaikkea Raamattu kehottaa rukoilemaan. Kyllähän meidän on oikeus tehdä vetomuksia allekirjoittaa, että nyt olette menettäneet Jumalan pelon tässä, että on hyvä huomauttaa, että nyt mennään väärään suuntaan. Mutta ei meidän tulee kuitenkin pysyä alamaisina. Ei meidän tarvitse kaikkien ihmisten pillien mukaan tanssia. Mutta kyllä meillä on hyvä rukoilla näiden vallanpitäjien puolesta. Ja Jumala voi heidän sydämensä muuttaa. Ja tällainen asenne oli Davidilla. Hänen sydämensä on valmistuttu. Hän ei millään tavalla pelännyt, eikä hän pelosta vajennut. Vaan hän oli semmoinen sävyinä Jumalan valmistava sydän. Ja toinen tällainen kuningas Davidin lisäksi, Juudan kuningas, oikein hyvä kuningas oli Hiskias, joka syntyi luopumuksen aikoina. Yhteiskunnassa oli kaikki arvot, voi sanoa, vatsallaan, kaikki tämä etiikka- ja moraaliarvot vatsallaan, ja palvottiin vääriä jumalia, epäjumalia. Ja se oli Juudan luopumuksen aikoina, kun tämä kuningas Hiskias syntyi isälleen Ahalle, joka oli oikein huono kuningas, joka oli johdattanut koko maan tämmöiseen perikatoon ja tämmöiseen jumalattomuuteen. Ja millä tavalla Hiskia sitten, tämä voisi olla meille neuvona, mitä toimenpiteitä Hiskia laittoi elämässään ja mitkä voisivat meihinkin soveltua. Mitä hän teki, kun oli tällainen aika, jossa me nyttenkin elämme. Nämä lopun ajat on vaikeita aikoja ja on monennäköisiä haasteita. Ja tässä toisessa aikakirjassa, jakeessa 29 alusta, niin kerrotaan, että mitä muutoksia Hiskia teki valtakunnassa ja miten me voidaan näistä oppia. Tässä lukee, että Hiskia tuli kuninkaaksi 25 vuoden vanhana ja hän hallitsi Jerusalemissa 29 vuotta. Hänen äitinsä oli nimeltään Abia, Sakarian tytär.
Hän teki sitä, mikä on oikein Herran silmissä, aivan niin kuin hänen isänsä David oli tehnyt. Ensimmäisenä hallitusvuotenansa, sen ensimmäisessä kuussa, hän avasi Herran temppelin ovet ja korjasi ne. Sitten hän tuotti papit ja leeviläiset ja kokosi ne idässä päin olevalle aukealle. Ja hän sanoi heille, kuulkaa minua te leeviläiset, pyhittäytykää nyt ja pyhittäkää Herran isienne Jumalan temppeli ja toimittakaa saastaisuus pois pyhäköstä. Sillä meidän isämme ovat olleet uskottomia, tehneet sitä, mikä on paha Herran meidän Jumalamme silmissä ja hyljänneet hänet. He käänsivät kasvonsa pois Herran asumuksesta ja käänsivät sille selkänsä. Tämä on Hiskian totemus, miten hänen isänsä oli palvonut Jumalaa tai oli palvomatta Jumalaa ja palvoi omaa itseänsä ja omia mieltymyksiänsä ja epäjumalia ja ehkä yleistä mielipidettä. Ja Hiskiasta oli tullut kuningas, eli hänellä oli ylivalta tässä Juudan, hänellä oli viimeinen sana sanottavana tässä Juudan kuningaskunnassa ja hän olisi voinut jatkaa. Hyvin todennäköistä, että hän olisi jatkanut isänsä jalanjäljissä, sitä vanhaa uraa, mistä on muutkin mennyt, pelkäämättä Jumala. Harrastaen syntiä, tottelemattomuutta ja jatkaen sitä epäjumalan palvelusta, epäjumalan palvontaa. Mutta Hiskian sydän janosi puhtautta, janosi pyhyyttä ja janosi Jumalan läheisyyttä. Ja hän kutsui papit tekemään sitä tehtävää, mitä varten he oli asetettu. Hän kutsui papit ensikään, että ne pyhittäisivät oman elämänsä. He olivat oikeita pappeja, pyhiä, puhtaita ja palvelisivat Jumalaa. Ja he pyysivät myös pappeja vihkimään sen häväistyn Jumalan temppelin, joka oli pistetty syrjään, josta ei ollut pidetty huolta. Tällä tavalla siis Hiskia halusi valmistaa valtakuntansa, Juudan ja kansansa Jumalan yhteyttä ja Jumalan suosiota varten ja samalla myös tulevia aikoja varten. Hän valmisti tällä tavalla valtakuntaansa. Hän pyhitti ja puhdisti sen ja etsi niin, että Jumalan suosio voisi olla tämän Juudan kansan yllä. Ja mä halusin sanoa, että sinullakin on vaikutusvalta sinun elämäsi. Jumala on antanut sulle vaikutusvallan ja hallinnan sun oman elämänsä ylissä. Sinä teet ne kaikki tärkeät päätökset, mitä sun elämässä kohdistuu. Sinulla on valta tehdä ne päätökset. Sulla on valta pyhittäytyä, sulla on valta jatkaa synnissä, sulla on valta kääntyä Jeesuksen luo ja pyytää puhdistusta elämässä, jos tarvitset sitä. Sulla on annettu, Jumala on antanut sulle vaikutusvallat, kukaan muu ei voi määrätä sinun elämässä asioista muuta kuin Jumala ja sinä. Kun sinä annat Jumalalle vallan, niin hän voi muuttaa sun elämässä. Ja usein meidän elämällämme, meillä on myös usein vaikutusvaltaa ympärillä oleviin ihmisiin. Meidän esimerkillä on vaikutusvaltaa ympärillä oleviin ihmisiin. Eli koko seurakuntaan se voi vaikuttaa, meidän esimerkkimme. Hiskian päätökset, tietenkin hän oli kuningas, vaikutti koko Juudan kansan ja sen suuntaan. Ja Jumalan suosio on tämän Juudan kansan ylle. Ja Jumala on antanut meille, sinulle ja minulle vapaan tahdon. Me voimme kävellä aivan mihin suuntaan me haluamme. Ja jos me kävelemme Jumalan sanan neuvon mukaan, meillä on luvattu siunaus. Ja meidän elämämme valmistautuu sitten kaikennäköisiin tilanteihin, mitä voi sitten tulla. Jos Jumalan käyttöön tai ehkä vaikeuksiin, mitä tahansa Jumala meidän eteemme tuomme, me voimme olla valmistautuneita siihen näihin tilanteeseen. Ja myös meillä on vaikutusvaltaa toisiin ja olla esimerkkinä toisiin. Voit siis pyhittää elämäsi Jumalalle ja vihki elämäsi niin kuin Jeesuksen käyttöön, niin kuin vanhan testamentin papit pyhitettiin aikoinaan. Ja he noudattivat Jumalan pyhiä juhla-aikoja. Nyt he laitettiin uudestaan ne uudet Jumalan juhla-ajat, laitettiin käytäntö Israelin elämässä. Ja voi sanoa, että ne on sellaisia tapoja, joita noudatettiin joka vuosi. Meidän uuden testamentin uskoville, meidän uuden liiton uskoville, meidänkin elämässämme voi olla hyviä tapoja. Kaikki tavat ei ole huonoja tapoja. Mutta Jumala ikään kuin varmistaa meille hyviä tapoja. Meidän tytär Rebekka ajoi autokoulun tässä ja sai ajokortin. Ja tiedättekö, autokoulun opettaja se yrittää niin kuin muodostaa sellaisia hyviä tapoja.
niille oppilaille, että kun ne niin kuin tavanomaisesti osaa käyttäytyä erilaisissa liikennetilanteissa, että ei tarvitse aina niin kuin miettiä, että joo, nyt täytyy tehdä tälle ja tällä, vaan se tuli niin kuin, siitä tulee semmoinen automatismi, jos niin voi sanoa. Se on semmoinen hyvä tapa. Ja sä tiedät, miten sä niin kuin vähän reaktion mukaisesti, miten sä käyttäydyt tässä liikennetilanteessa. Jumalakin on pyytänyt, Jeesus käski, että tehkää kaikista kansasta minun opetuslapsia. Meillä tulee siellä hyviä tapoja, hyviä, tässä tilanteessa mä käyn niin kuin Jumalan puoleen niin kuin automaattisesti, mutta tarvitsee edes ihmetellä hötkyillä vasemmalle ja oikealle, vaan nyt Jumalan puolen käännyn tässä asioissa ja häneltä tulee apu. Ja tämä on varmaan sellainen hyvä tapa meidänkin elämässämme, että Jumala valmistaa meidän sydäntä, meillä tulee sellaisia automatismeja, eli just me tiedetään, että näin me toimitaan. Ja apostoli Paavali varoitti korintolaisia, hän sanoi, että älkää eksykö, huono seuraa, hyvät tavat, turmele. Onko hyviä tapoja on olemassa Uudessa testamentissa, niin kuin näette. Kuitenkaan se, että tämä kuningas Hiskia oli uskollinen ja hän oli pyhä, puhdistettu ja valmistettu ja otollinen Jumalalle, niin se ei kuitenkaan säästänyt häntä koetukselta, elämän vaikeuksilta ja koetukselta. Niitä tulee jokaiselle. Vaan paremminkin ehkä tämä hänen pyhityksensä ja puhtautensa ehkä paremminkin kutsui vaikeuksia oikein koettelemaan, että no miten tämä valmistautuminen on suoriteltu, koettelemaan hänen uskollisuuttaan. Ja myös apostoli Pietari sanoo meille, että pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy sen toivon perustusta, joka teissä on kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla. Pietarikin kehottaa meitä valmistautumaan. Olkaa aina valmiit. Ei ehkä voida olla aina valmiit, jos ei valmistauduta. Ja täällä on meidän hyvä valmistautua oma elämänsä ja sydämemme. Ja ehkä suummekin me voimme aina puhua, antaa niitä viisauden ja toivoa ja luottamuksen sanoja, sävyisyyden sanoja, että meidän toivomme voisi tulla julki. Ja me voisi olla esimerkkinä ja rohkaisuna niille, jotka meitä ympäröivät. Mutta niin kuin tässä todettiin, että valmius ei kuitenkaan meitä säästä vaikeuksilta. Kaikkia voi tapahtua kaikille, niin kuin sanottiin siellä muistaakseni Saarnaajan kirjassa. Mutta Hiskia oli kuitenkin valmis ja tottelevainen ja silloinkin, kun vihollinen nousi häntä vastaan. Ja jos muistatte tästä Hiskian elämästä, mikä tämä seuraava vaihe oli, kun hän oli kaikki asiat Jumalaa noudattaen laittanut käytäntöön siellä valtakunnassa, niin vihollinen tuli häntä vastaan. Se on siellä toisessa aikakirjassa luvussa 32 alusta. Täällä sanotaan, että näiden tapausten ja Hiskian vakaan vaelluksen jälkeen tuli Sanherib, Assyrin kuningas, ja hyökkäsi Juudaan ja piiritti sen varustettuja kaupunkia ja aikoi ne valloittaa ne itsellensä. Kun Hiskia näki Sanheribin tulevan ja olevan aikeessa sotia Jerusalemia vastaan, mitäs hän sitten teki jakessa 3? Hän sanoi, että hän neuvotteli päämiestensä ja urhojensa kanssa tukiaksensa vesilähteet, jotka olivat kaupungin ulkopuolella, ja he kannattivat häntä siinä. Niin kokoontui paljon kansaa, ja he tukkivat kaikki lähteet ja puron, joka juoksee sen seudun läpi. Sillä he sanoivat, miksi Assurin kuninkaat tultuansa löytäisivät vettä viljalti. Hän rohkaisi mielensä, rakensi koko revityn osan muuria ja korotti torneja ja teki sen ulkopuolelle toisen muurin. Varusti milloin Daavidin kaupungissa ja teetti paljon heittoaseita ja kilpiä. Tässä on siis nämä toimenpiteet, joita tämä kuningas Hiskias teki. Voi sanoa, että tämä on oikein profeetillinen, eli kauas kantava toimintatapa. Tästä valmistuksesta tärkeä oli se, että hän näki tärkeänä pääsyn veden ääreen. Vesi virtasi siellä muurin ulkopuolella. Ja hän, että nyt kun tulee piiritystilanne, eikö se ole tärkeämpi, että se vesi virtaa muurin sisäpuolelle, että me voidaan juoda. Ja sen sijaan, että viholliset voisivat juoda, niin meidän täytyy päästä veden ääreen, kun että me voitaisiin pysyä rohkeina ja pysyä vahvoina. Siinä tilanteessa, että kaupunki on piiritetty ja viholliset on siellä ulkopuolella. Ja Jumalan sana sanoo, että vihollinen käy meidänkin ympärillä niin kuin kiljuva jalopeura. Että meidätkin on niin kuin piiritelty, että meidänkin on tärkeää, että se vesi virtaa tänne sisäpuolelle.
Vanhassa testamentissa se usein tämä Jumalan pyhän henkin toiminta oli meidän ulkopuolellamme. Uutta liittoa, Jumalan temppeliä ei ollut vielä puhdistettu eikä pyhitetty Jeesuksen verellä. Mutta silloin kun Jeesus oli vuodattanut verensä, niin silloin tämä Jumalan temppeli, tämä kolmas temppeli, voi sanoa tämä pyhän hengen temppeli, puhdistettiin ja pyhitettiin. Ja se teki vähän niin kuin Hiskia teki aikoinaan. Hän johdatti veret sinne kaupungin sisäpuolelle. Me olemme nyt se Jumalan temppeli sinne. Tämä sinä ja minä, kun sinä kuulut Jeesukselle, niin sinun elämässä, sun ruumis on pyhän hengen temppeli. Ja nyt Uudessa liitossa niin tämä vesi voi virrata sinne temppelin sisäpuolelle oikein. Että se tarvitse vaan kaikki Jumalan teot tapahtuu sinun ulkopuolellesi, vaan ne voi tapahtua sinun elämässäsi. Ja se on kaikkein paras ja tehokkain tapa valmistautua Jumalan käyttöön. Tehokkain tapa olla Jumalan ja ainoa mahdollisuus olla Jumalan oma tietenkin, kuin että se vesi virtaa meidän elämässämme. Jumalan pyhän hengen työ on, Jumalan hengen persona ja hänen työnsä on läsnä sinun ja mun elämässäni. Ja tällaisia valmistuksia Esekias teki oikein siis fyysisesti. Muuria vaihdettiin ja siellä tehtiin sellaiset kanavat sinne Jerusalemin sisään. Ja tosiaankin Uusi testamentti puhuu elävästä vedestä, joka on pyhän hengen persona ja vaikutus meidän elämässämme. Tuo vesi oli ikään kuin elämämme ulkopuolella, kunnes Jeesus vuodatti verensä ja johdatti nuo elävät vedet sisällemme. Se on niin kuin lupaus meille kaikille. Ja milloin tämä vesilähde silloin aikana oli Hiskian tämmöinen profeetallinen ele, 700 vuotta ennen Jeesusta. Ja Jumala omaksi kunniakseen vielä vieraili Hiskian tunneleissa liikuttamassa vettä Betesdan lähteessä. Siellä Jumala kunniakseen antoi tämmöisiä ihmeitä tapahtua oikein tuossa tuon lähteen äärellä, kun enkeli tuli liikuttamaan sitä vettä, ja hän mieltyi siihen Hesekian valmistustyöhön, ja siellä sairaita parani. Ja tietenkin Jumalan poikansa kautta itse tuli sinne lähteen äärelle Betesdassa. Ja mies, joka ei päässyt sinne liikutettuun veteen, niin Jeesus sen paransi Johanneksen luvun viidennessä luvussa on kerrottu tuosta miehestä. Ja tuollaista valmistustyötä Hiskia ei olisi voinut tehdä piiritetyssä Jerusalemissa silloin, kun viholliset oli siinä jo tiukasti kimpussa. Ne valmistus piti tehdä ennen. Meidän on hyvä valmistautua silloin, kun on aika. Silloin kun Jeesus tuli takaisin, niin hän löysi viisaat, eikö tyhmät neitsyöt. Silloin ei ollut enää aikaa etsiä uutta öljyä tai lisää öljyä lampuun, vaan valmistukset piti tehdä aikaisemmin. Silloin kun Jeesus tuli, niin öljyä oli. Ajat oli niin vaikeat, että kaikki nukkui, viisatkin ihmiset nukkuu, mutta siellä oli öljyä siellä lampuissa. Ja kun Jeesus tuli ja etsimään morsianta, etsi seurakuntaansa, etsi hänen uskoviaan, ja hän huomasi, että kaikki nukku, varmaan oli vaikea tilanne, mutta osalla oli öljyä ja osalla ei. Ja osa ei ollut tehnyt niin kuin valmistusta elämässään. Ja tämä Hiskian esimerkki meille puhui, että me voimme tehdä valmistuksia, me voimme tehdä sellaisia vaikutuksia, että pyhän hengen, se kanava tulee meidän sisimpään, vesi virtaa meidän sisimpässämme joka päivä. Mutta hän ei olisi voinut sitä silloin enää tehdä, kun ne vihollekset oli siinä ympärillä, kun he kaikki huomio olisi siirtynyt siihen, miten me tästä nyt oikein selvitään. Mutta valmistautuminen tehtiin aiemmin, ja meidänkin ympärille, niin kuin todettiin, on vaarallinen vihollinen. On tämän maailman henki ja sielun vihollinen, joka ei halua yhdenkään ihmisen pääsevän perille taivaaseen, vaan haluaa pistää kapuloita rattaisiin, niin että mekin olisimme aina masentuneita, eikä me voitaisiin rohkaista ketään, ja itsekin oltaisiin koko ajan lyötynä. Ja hän tekee kaikkeensa, että hän meitä löisi maahan ja yrittää estää, että meillä ei olisi pääsyä veden ääreen, eikä pyhä henki voisi meitä niin kuin täyttää. Mutta kuitenkin Jeesus on valmistanut, tehnyt kaiken niin täydelliseksi, että hän voi meidät täyttää, jos me vaan halutaan sitä. Jos me vaan niin kuin janotaan täyttyä pyhällä hengellä, kukaan eikä mikään ei voi sitä estää. Pyhä henki tekee meidät eläväksi, valmiiksi vastustamaan syntiä ja vihollista. Että me voimme pysyä Jumalan edessä otollisina. Ja vielä sanotaan, että hän, joka on meissä, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Mutta onko meidän sydämemme valmis?
valmistettu, niin kuin Daavid sanoi omasta sydämestään, ja niin kuin näemme, kuinka Hiskia toimi. Etsimmekö me Jumalaa ja hänen läsnäoloaan ja hänen hyvää tahtoaan elämässämme? Tällaista valintaa kukaan muu ei voi tehdä sinun puolestasi. Jeesus sanoi, jolla on jano, tulkoon minun tyköni ja juokot. Silloin vaikeuksien tullessa sulla on tullut eräänlainen tapa etsiä ja ammentaa tästä lähteestä, joka on Jeesus, joka on avattu ja josta sulla on oikeus ammentaa. Sulla on tullut ikään kuin tapa, että nyt mä haluan täyttyä Jumalan hengen, nyt mä janoon sitä Jumalan läsnäolossa, eikä mä etsi niitä inhimillisiä ratkaisuja joka tilanteeseen. Ei kaikkiin asioihin ei ole inhimillistä ratkaisua. Se ratkaisu ja apu tulee ylhäältä. Ja meillä on siis Jumala on valmistanut meille taivaalliset voimavarat, joita me voimme hakea elämäämme ja valmistaa elämäämme ja sydäntämme. Ja silloin kun tulee vaikeus, sinulla on rohkeus ja voima pyytää Jumalalta apua, niin kuin Hiskia teki. Niin kuin tässä myöhemmin sanotaan samassa luvussa jakessa 20. Sanotaan, mutta kuningas Hiskia ja profeetta Jesaja, Aamoksen poika, rukoilivat tämän tähden ja huusivat taivaan puoleen. He tiesivät kyllä, että apu tulee ylhäältä, että ei tässä autanut värvätä lisää sotilaita, kun ensinnäkään ne sotilaat ei voinut heitä ollenkaan auttaa, kun se apu tuli kokonaan sieltä ylhäältä. Ja he yhdessä rukoilivat Jumalan puoleen, ja Jesajan kirjassa, Jesajan luvussa 37:16, Jesaja raportoi tätä tilannetta tällä tavalla. Profeetta sanoi, että Herra, Israelin Jumala, jonka valtaistuinta kerubit kannattavat, sinä yksin olet maan kaikkien valtakuntaan Jumala. Sinä olet tehnyt taivaan ja maan. Herra, kallista korvasi ja kuule. Herra, avaa silmäsi ja katso. Kuule kaikki Sanheribin sanat, jotka hän lähetti herjatakseen elävä Jumala. Se on totta, Herra, että Assurin kuninkaat ovat hävittäneet kaikki maat ja omankin maansa. Ja he ovat heittäneet niiden jumalat tuleen, sillä ne eivät olleet jumalia, vaan ihmiskätten tekoa, puuta ja kiveä, ja sen tähden he voivat hävittää ne. Mutta pelasta nyt meidät, Herra, meidän Jumalamme, hänen käsistänsä, että kaikki maan valtakunnat tulisivat tietämään, että sinä, Herra, olet ainoa. Tällä tavalla Jesaja ja Hiskia yhdessä rukoilivat, kääntyivät Jumalan puoleen. He tiesivät, että apu tulee ylhäältä, ja he olivat sydämensä valmistanut. Heidän sydämensä eivät heitä syyttänyt, kun he olivat kaikki valmistukset tehneet Jumalan sanan ja neuvojen mukaan. Niin he ei tarvinnut siinä enää ruveta itseänsä säälittelemään eikä millään tavalla häveksimään, vaan he tiesivät, että heillä on oikeus käydä Jumalan eteen. He ovat omalta puolelta tehneet päätöksen sen valinnan, joka oli oikea. Nyt he kääntyvät Jumalan puoleen. Kun sinä valmistat sydämetä, sinulla on rohkeus Jumala. Sinun ei tarvitse etsiä vastauksia itsestäsi, vaan tiedät, että vastaus tulee Jumalalta. Ja silloin vastauksena tähän rukoukseen, niin toinen kirja 32 ja 21, niin Jumalan vastaus tähän rukoukseen oli tällainen. Silloin Herra lähetti enkelin, joka tuhosi kaikki sotaurhot. Mä en tiedä, jäikö armeijalle mitään tehtävää sitten. Kaikki luodit säätyi ja pommit säästyi. Tässä sanotaan, että ruhtinat ja päälliköt Assurin kuninkaan leirissä niin, että hän häpeä kasvoillaan palasi takaisin maahansa. Ja kun hän meni kerran Jumalansa temppeliin, kaatoivat hänet siellä miekalla ne, jotka olivat lähteneet hänen omasta ruumistansa. Näin Herra vapahti Hiskian ja Jerusalemin asukkaat Sanheribin Assurin kuninkaan käsistä ja kaikkien käsistä, ja hän johdatti heitä joka taholla. Tällainen oli siis Jumalan vastaus, tällainen oli Hiskian valmistautuminen tuleviin aikoihin ja tämmöisen koetukseen. Hiskian sydän oli valmis, ja hänellä oli siunaava vaikutusvalta myös muihin, koska hän on laittanut Jumalan sanan käytäntöön, hän oli ojentautunut Jumalan sanan mukaan. Ja Psalmi 22 ja 9 sanoi, että jätä asiasi Herran haltuun. Hän vapahtakoon hänet ja pelastaa. Hän pelastakoon hänet, koska hän on häneen mielistynyt. Neuvo minulle, jätä asiasi Herran
Herran haltuun. Ja Jeremia sanoi, että jos sinä käännyt, niin minä sallin sinun kääntyä, ja sinä saat seisoa minun edessäni. Ja jos sinä tuot esiin jaloa et arvotonta, niin sinä saat olla minun suunani. He kääntyvät sinun tykösi, mutta sinä et käänny heidän tykönsä. Ja minä teen sinut vahvaksi vaskimuuriksi tätä kansaa vastaan. He sotivat sinua vastaan, mutta eivät voita sinua, sillä minä olen sinun kanssasi. Minä vapahdan sinut, pelastan sinut, sanoo Herra. Minä pelastan sinut pahain käsistä ja päästän sinut väkivaltaisten kourista. Jeremia eli kanssa vaikeita aikoja. Ja hänellä oli samanlainen käsitys, samanlainen valmistus, että jos seisot minun lähellä, minun läsnäolossasi, niin sinun ei tarvitse pelätä mitään. Kaikki asiat minä hoidan tämän sinun asiasi. Ja tällä tavalla valmistettuna ja vahvistettuna me Jumalan lapset voimme tällä 21. vuosisadalla vaeltaa Jumalan lupausten mukaan. Sillä vaikka sanotaan, että viimeiset ajat on vaikeita, niin myös viimeisenä aikoina Jesaja näki sillä tavalla, että pimeys peittää kansat, mutta sinun ylläsi koittaa Jumalan kirkkaus. Jumalalla viimeisellä aikoilla myös varattu omalle kansalleen kirkkauden aika. Että voi vetää vielä viimeisiä ihmisiä hänen puolensa, viimeisiä ihmisiä pelastukseen, niin että kaikki voisi tuntea Jeesuksen henkilökohtaisesti. Monet ihmiset näinä aikoina näkee paljon toivottomuutta, paljon sellaista pimeyttä ja he näkevät asiat niin kuin oikein. Ja nyt on aika myös julistaa evankeliumia, kertoa, puhua Jeesuksesta, se joka on hän, joka on pelastaja, hän joka antaa toivon ja tulevaisuuden. Ja ihmiset on enemmän valmiita kuin vielä joitakin vuosia sitten, kun me ehkä hiukan enemmän vielä luotimme näihin maallisiin juttuihin. Nyt on tuntunut, että kaikki toivo näihin, tämän maailman ratkaisuja on murentunut. Ja meillä on erityinen tehtävä tällä lopun ajalle meille Jeesuksen Kristuksen omille ja meidän hänen seurakunnalle. Ja valmistettuna ja vahvistettuna voit vastustaa vihollista Jumalan avulla tai vahvistua seuraavan askeleen, joka Jumala on sinua varten varannut. Tai tehtävän, joka Jumala on varannut sinua varten. Tai olla valmiina tietenkin tähän suureen tapahtumaan, joka pian koittaa Jeesuksen toisen tulemukseen. Viisaan neitsyen tavoin öljyä lampussa pitäen. Ja vielä hebrealaiskirja sanoo näin, että älkää antako monenlaisten ja vieraiden oppien itseänne vietellä, sillä on hyvä, että sydän saa vahvistusta armosta, eikä ruuista, joita niitä menoja ovat noudattaneet, eivät ole mitään hyötyneet. Eli tapa, jolla Jumala meitä vahvistaa, on myös armonsa kautta. Hänen armonsa vahvistaa sinua ja minua. Ja apostoli Paavali kirjoittaa jokaisessa kirjassaan, jokaiselle seurakunnalle. Hän sanoo samat sanat, armo teille ja rauha Jumalalta. Se on aika hyvä muistutus, armo teille ja rauha Jumalalta. Kuka ei tarvitsisi armoa ja rauhaa? Olisiko, että me kaikki halutaan ja tarvitaan, ja kiitos Jumalalle, se on saatavilla. Se tulee Jumalalta ja se on lahja Herralta ja Herralta Jeesukselta, Kristukselta ja meidän isältämme. Armo ja rauha on Jumalan lahja Jeesuksessa meidän sydämemme vahvistamiseksi ja valmistamiseksi. Mutta sitten on toinenkin tapa, jota Pietari lisätään. Me saamme ne Jumalalta armon ja rauhan, mutta tämä armo ja rauha, joka me ollaan saatu, niin se voi moninkertaistua. Jos ei ole mitään, ainoa luku, joka ei moninkertaistu, se on nolla, te tiedätte sen. Mutta jos on jotain, niin se moninkertaistuu. Ja se moninkertaistuu ja lisääntyy Jeesuksen läheisen tuntemisen kautta. Pietari sanoi, että armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Se, joka on jo saatu lahjana, se lisääntyy tuntemisen kautta. Eli pyrkiämme siis tuntemaan Herra, niin kuin sanoi Raamattu. Ja silloin minun ja sinun sydämeni vahvistuu ja valmistautuu Jumalan käyttöön. Ja mitä ikinä meidän eteemme joskus tuleekin. Ja mä haluaisin lopettaa ihan tämän sanan tällä psalmilla 108, joka on edelleenkin Daavidin virsi. Jakeessa 2 sanotaan, että psalmi 108, minun sydämeni on valmis, Jumala.
Minä tahdon veisata ja soittaa, valmis on minun sieluni. Heräjä, harppu ja kannel, minä tahdon herättää aamuruskon. Herra, sinua minä kiitän kansojen joukossa ja veisaan sinun kiitostasi kansakuntien keskellä, sillä suuri on sinun armosi ja ulottuu ylitse taivasten ja sinun totuutesi hamaan pilviin asti. Tarvitsisitko sinä tämänkaltaista valmistautumista omalle kohdallesi? Varmasti jos se on sinun pyyntösi ja janomisesi tänä aamuna, niin varmasti esirukoilijat voivat rukoilla sinun puolestasi tänä aamuna. Rukoillaan yhdessä ja kiitetään Jumala. Kiitos Isä. Herra, kiitos, sinä teit kaiken täydellisesti. Herra, sinä täytit kaiken Jeesus ristillä. Kutsuaksesi itsellesi kansa, joka julistaa sinun tekojasi. Kansa, joka tuntee sinut henkilökohtaisesti. Kansa, joka seuraa sinua. Kansa, joka haluaa noudattaa sinun sanasi. Herra, kiitos, sinä olet läsnä. Sinä olet myös valmiina palvelemaan, Herra. Sinä lupasit olla joka päivä meidän kanssamme maailman loppuun asti. Ja kun meidän sydämemme ja askelemme horjuu, sinä vahvistat, Herra. Kiitos sinulle, että jokaista meitä. Kiitos tästä hetkestä, kun me yhdessä olet sinun sanojasi ääressä. Herra, auta meitä laittamaan täytäntö sinun sanasi elämässämme, Herra. Niin, että sinä voit tulla suureksi meissä. Ja voit valmistaa meitä sinun käyttöösi ja kaikenlaisiin elämäntilanteisiin, Herra. Ja jos joku tänä aamuna kokee heikkoita, kiitos Jeesus, että vahvistat häntä. Vahvistat sielua, henkeä ja ruumista tänä aamuna, Herra. Sillä sinä olet uskollinen Jumala. Jeesus, sinä olet kaiken täyttänyt. Me ylistämme ja palvomme sinua. Kaikki kunnia sinulle, Isä, Jeesuksen nimessä. Amen.